menee. Kun tsekkaa mun kello, niin paljon aikaa ei oo. Juokse aikaa vastaan, kisa elpuu. Termos vittu, nyt lähdetään vähän derpiä taas. Joo. Täältä tulee meidän... Täällä on ihan helvetin kuuma. Ei yhtäkään pilveä. Jes. Vittu tästä munkin paskasta otettu puolet tosista tähän vittu päätteeksi. Tilanne on vittu. Tilanne on vittu, perkele vittu, tilanne vittu. Paskamopo. Ei ole kipinää. Se käy vittu jäähärit pihalle. Paskamopo. Fuck derpi. Tää on varsinkin tämä derpi. Kengätkin on korjattu, saatana. Paskamopo. Nyt kävi semmonen homma, että vaihdetaan tosta vanteet tohon derpiin. Tosta derpistä vanteet tähän derpiin. Ja tää derpi lähtee maailmalle, koska minä sanon nyt, että fuck tämä. Sä olet homo. Toi ei oo homo tuolla. Sä et oo homo siinä. Mut tämä tässä. Tää on homouden huipentuma. Joo, vaihan sen Neossiin 70. Kulkee lähemmäs 100. Ja toimii, joka on ehkä tärkein tällä hetkellä, koska mä haluan päästä kiusaamaan poliiseja jo. Tää vitun paskamenopeli, vittu hyy. No, kyllä mä nyt jotain plussalle jään, kun kaveri saa ainakin kromismotot. Mutta joo. Ei siinä. Katsotaan sitten, kun aletaan ottaa osaa irti. Vitun pieru. Rakkaas, sä oot mun iki oma murmeli. Sun pillus on ku tuulitunneli. Sä oot kuiva kun mummeli. Siks joudun laittaa dikkiin tummeliin. Okei, tilanne on se, että derpi on osissa. Ostaja on kohta täällä, noin 30-40 minuutin päästä. Meillä on Yellow Helmet täällä. Meillä on Miiko täällä. Ja derpi. Vittu toi näyttää seksikkäältä toi kromit. Helvetti. Helvetti. Se ei niinku niin. Rampapamparamparamparaan. Ukkaa! Tule vittuun! No se olisi niinku siinä sitten. Derpi ottaa uutta omistajaa. Kyllä. Vähän no se nyt tässä vähän heilu. Ei saa pahaa, eikä ne huomaa mitään. Se on niinku... Se on kaunis. Ettää vähän ylimääräistä palikkaakin nähdä tänne. Hyvä. Kädetkin on mustat ja paskaset. Eli nyt tapahtui silleen, että derpi lähti maailmalle, me ei jaksettu enää koskea siihen. Ja meille tuli tämmönen, mikä tää oli, MBK-ovetto, 70. Vähän on raipissa kunnossa, mutta derpi oli vielä paskemmassa. GG, vituttais ostaa toi mun derpi, ihan paskalaitos. Tää nyt ainakin kulkee eteenpäin. Ihan kiva, pitäis laittaa vähän pienempiä rullia ja sit se olisi niinku meno. Mitäs mieltä on herra mekaanikko? Ainakin me päästään nyt eteenpäin. Ehkä sit seuraavaksi laitetaan tuo munkin mopo, niin ei tarvii vittua ja 2 päälle jollain sun paskoilla. Mitäs mieltä on Yellow Helmet Man? Tilatkaa mun TikTokki. Ei, mä sensuroin ton. En nyt oikeesti. Ostakaa kotari.